Ardian Kovatsi, tervetuloa takaisin Tampereen Unitediin. Kiitoksia. Viime kausi meni naapuriseurassa. Mitäs tämän kauden alku on, minkälaista elämää mies on viettänyt? No, viihtynyt eri joukkojen peleissä katsomon puolella. Että ei sen kummempaa, en ole hirveästi pelannut tai ollenkaan. Minkälainen on kunto, olet tässä jonkun aikaa reeneissäkin jo pyörinyt, niin olet päässyt näkemään? No, yllättävän hyvä, että en ole ottanut tämmöistä, että tuossa oli viime viikon torstaina ekat juokset puoleen vuoteen, että semmoinen kunto. No, siitä on hyvä lähteä sitten hakemaan sitä pelikuntoa. Minkälainen prosessi oli, että päädyit tänne takaisin Tamuun? No, siinä aurinko rupesi paistaa ja rupesi tekemään mieli vähän potkia palloa ja sitten samalla Tero soitti mulle ja puhui mut ympäri, niin täällä mä sitten oon. Niin, tuossa topparin tarve vähän kasvu, kun on kolme linjaa. Miten tuttu pelijärjestelmä se sulle on? Silloin Tamussa pelattiin kolme linjalla, että ei sen kummoisimman. Muut ajat taitaa olla vähän takanapäin, että ei sillä niin tuttu kumminkaan. Tykkään enemmän neljä linjasta kuin kolme linjasta. Katsotaan ihan lyhyesti tuota VJS-peliä tulossa siellä. Mitä odotat? Yleensä aika tiukka kotijoukkue. Joo, sen verran tiedän, että siellä on monella ollut vähän vaikea, monella vastustajajoukkueella on vähän vaikeampaa, että täytyy keskittyä siihen täysin, että saadaan jotain pisteitä. Näin me tehdään. Kiitos, Ardi, ja tervetuloa. Kiitoksia.